erityisopetusluokka, jossa oli 8 erityisen tuen tarvitsevaa oppilasta. Ja nämä oppilaat oli 3-9-luokkalaisia. Erityisopetusluokka oli oppimisympäristöltään ja struktuuriltaan pelkistetty ja vain välttämätön oli esillä. Aistiärsykkeet olivat minimoitu. Kaikilla asioilla oli oma paikkansa ja kaikki elämä oli laatikoissa, joka tarkoitti sitä, että jokaiselle päivälle ja joka oppiaineelle oli oma laatikkonsa ja kaikki niihin tarvittava materiaali oli valmiiksi katsottu, ja tämä helpottaa turhan päiväistä juoksemista paikasta toiseen ja aikaa ei kulu sitten tavaroiden ja niiden materiaalien etsintään. Ja perinteisiä pulpetteja tilassa ei ollut, vaan tilassa oli lohkopöydät, jotka saa tarvittaessa erilleen ja yhteen. Lisäksi osalla oppilaista oli käytössä sähköpöydät. Tilan kalusteet on sijoitettu luokkaan niin, että tila on esteetön ja helppokulkuinen. Ja vaikka oppimisympäristö on pelkistetty, niin se tila oli viihtyisä ja kaikille tavaroille löytyi paikkansa siellä. Ja teknologiaa hyödynnettiin tässä oppimisympäristössä mukavasti, eli siellä oli eriyttämisen, eheyttämisen ja sitten oppilaiden tarvitseman tuen kannalta hyvin järjestetty myös näitä sitä teknologiaa siellä hyödynnettiin. Ja luokassa oli käytössä esimerkiksi puhelimet, tabletit, kannettava tietokone ja iso älynäyttö. Ja esimerkiksi tablettien avulla oppilaathan haki sitä tietoa ja tutustui vähän muuhun maailmaan niiden avulla ja teki tämmöisiä tai opettajan tekemien QR-koodien takaa pelasivat näitä oppimispelejä sitten eri tilanteissa ja jokainen omalla tasolla ja tavallaan. Ja lisäksi sitten tablettien avulla pystyttiin myös järjestämään vuorovaikutustilanteita, että pystyttiin kommunikoimaan ja tuottamaan puhetta toisten kanssa. Ja sitten kannettavia tietokoneita käytettiin sitten kymmensormijärjestelmän haltuunottoon ja iso älynäyttöä sitten digimateriaalin käyttöön, eli näihin opetustilanteisiin. No sitten vielä eheyttämisestä, eli sillä oli suuri rooli tässä luokassa. Opetusta on eheytettävä niin, että se pedagogisesti muodostaa järkevän kokonaisuuden. Ja eheyttäminen lähtee siis ihan lukujärjestyksen rakentamisvaiheesta. Erityisopetusluokassa on esimerkiksi kerran viikossa hyvistunti koko porukalle. Ja siihen kokonaisuuteen on liitetty uskonnon, ympäristö- ja luonnontiedon, yhteiskuntaopin ja tunnekasvatuksen aihesisältöjä. Sitten vielä lopuksi pohdittiin asioita ja mietittiin, että mitkä olivat tärkeimpiä. Eli tutustuminen erityisopetusluokan oppimisympäristöön tarjosi meille arvokkaan näkökulman, kuinka oppiminen voidaan rakentaa todella oppilaslähtöiseksi ja saavutetuksi. Tässä ympäristössä pedagogiset ratkaisut, fyysinen ympäristö ja sosiaaliset suhteet kukoistavat. Keskeisessä roolissa ovat tukitoimet, jotka on suunniteltu äärimmäisen yksilöllisesti. Teknologian rooli tässä ympäristössä on erityisen mielenkiintoinen. Teknologia ei ole vain väline, vaan se toimii oppimisen ja eriyttämisen tukena sekä mahdollistajana. Tämä tukee myös oppilaiden myönteisiä kokemuksia oppimisesta ja onnistumisesta. Teknologia ei kuitenkaan ratkaise kaikkia pedagogisia haasteita. Teknologian käyttö ja valitseminen vaatii tarkkaa harkintaa. Myös oppilaiden kanssa tulee harjoitella kriittisyyttä teknologiaa kohtaan.